piti vielä olla tänään kuvauspäivä. Siksi mulla on täällä täydet pakkelit naamassa, mutta täällä sataa lunta. Niin että nyt en tiedä, että saadaanko me kuvaukset tehtyä. Vähän joudutaan nyt säätämään aikataulun kanssa. Ihan hirveä sää. Tai kiva sää, jos tykkää talvesta. Niin kuin mä tykkään, mutta kuvauspäivänä tää ei oo kiva. Sade loppu, hyvä juttu, koska me saatiin ainakin yhdestä neuleesta otettua kuvat, mikä on hyvä juttu. Ja otetaan sitten myöhemmin niistä muista, koska oli tosiaan vähän kylmä ja ilkeä ilma, tuulinen ja sato lunta niin, että ei saatu kaikista otettua. Sitä vaan, että katoin säätiedotusta, että nyt on viimeisen hetken lähtenyt hiihtämään, koska loppuviikko sataa lunta. Ja aurinko paistaa ulkona, eli mahtava hiihtosää. Niin haluaisin vaan kertoa, että tämä In Between Dreams Hat on ihan mainioin hiihtopipo, koska tässä on tuuletusreikiä, että jos on kova menijä niin kuin minä, niin tuuletus pelaa. Mutta samalla tämä lämmittää, koska villassa reikäkin lämmittää. Että tulin hiihtämään, täällä on muutama muukin parkkipaikka on ihan täynnä, mutta ehkä tämä tästä. Heipä hei! Mä oon Meiju, katsot Meijun neuleet podcastia. Ja nyt on käynyt kuulkaa niin, että aivan huomaamatta on vuosi mennyt siitä, kun aloitin Meijun neuleet podcastin. Tai itse asiassa suomenkielistä podcastia en aloittanut heti vuosi sitten, vaan aloitin englanninkielisellä jaksolla, mutta sitten aika pian ryhdyin tekemään suomenkielisiä jaksoja. Ja nyt sitten tämän podcastin aiheena on bileet, eli ensimmäisen vuoden juhlajakso. Voin jo etukäteen sanoa, että seuraa arvonta lopussa, että katso jakso loppuun asti, niin kuulet, miten osallistut arvontaan. Vähän mä muistelen, että mitä mä oon vuoden aikana tehnyt. Se on oikeastaan tämän jakson teemana. Ja muistutan tietenkin myös villapesuhaasteesta. Eli mulla oli tänään hauska päivä. Mä juttelin villapesunaisten kanssa, tai olin heidän haastateltavana Pirjon ja Katrin villapesuohjelmassa. Ja se oli lystiä. Olen vähän pökerryksissä vielä siitä. En oikein muista, että mitä edes juttelin siellä, mutta paljon juttelen. Mä usein puhun enemmän kuin mulla oikeastaan on asiaa, kun joudun tommosiin tilanteisiin. Eli mennäänpä asiaan. Mä aloitin, ajattelin, että tässä jaksossa vähän muistelen, että milloin mä aloitin pitämään tätä podcastia ja miksi mä sen tein. Ja nyt kun mä sitä muistelen, niin se oli helmikuu ja mä olin ollut kipeä varmaan sillä tavalla, tai olin niin kuin monta viikkoa ollut pieniä jaksoja saikulla mun päivätöistä ihan sen takia, että mulla oli flunssa, joka myöhemmin paljastui ihan influenssaksi. Elettiin niitä aikoja, kun korona
alkoi hiipiä Suomeen ja Eurooppaan. Ja tota niin, me jännitettiin miehen kanssa, että päästäänkö meidän matkalle. Me oltiin varattu ulkomaan matka Dominikaaniseen tasavaltaan. Meidän matkavideo muuten löytyy täältä kanavan videoista. Se on yksi niistä ihan ensimmäisiä videoita. Se on siellä vlogisoittolistalla, jos sieltä sen löydät. Ja tota, no me päästiin sinne matkalle, mutta sitten sen matkan aikana, tai koko matka oikeastaan meni siihen, kun me seurattiin koronauutisia Suomesta ja maailmalta. Ihan siis vähän stressaavaakin oli, koska me oltiin jätetty lapset kotiin ja lapset oli mummon hoidossa kotona. Ja tota niin, ja sitten alkoi kuulua uutisia, että koulut laitetaan kiinni ja valmiuslakia valmistellaan ja tota niin, maat sulkee rajansa ja ei pääse liikkumaan ja me oltiin ihan kauhuissamme, että apua, me jäätin nyt tänne Dominikaaniseen tasavaltaan, että mikäs täällä ollessa, mutta olisi ihan kiva, jos ne lapset olisi täällä myös tai me oltaisiin lapsien luona ja voi ei, ja mummukin on niin vanha, että se kuuluu ikänsä puolesta riskiryhmään ja ne oli kyllä aikamoisia aikoja, mutta siis aika ennen sitä matkaa oli se mun podcastin perustamisaika ja mä perustin sen ihan sen takia, että mulla oli ylimääräistä aikaa silloin, kun mä olin sairaslomalla ja mulla oli vähän tylsää. Ja sit mä jotenkin ajattelin, että no nyt mä uskaltaudun tähän niin kuin pitämään tai aloittamaan tämän podcastin, että katsotaan miten käy. Ja oikeastaan silloin, niin kuin, kun mä olin sairaana, niin mä rupesin niin kuin muitakin neulepodcasteja siinä seuraamaan, että mä en kauheasti sitä ennen, mulla ei ollut niin kuin aikaa seurailla niitä, niin ne oli oikeastaan ne syyt, miksi mä aloitin oman podcastini. Ja se, vielä se syy, miksi mä jatkoin sitten sitä, oikeastaan liittyy tähän koronaan, eli se, että nyt varsinkin tämän koronan aikana mä koen, että tämä podcasti on semmoinen niin kuin henkireikä, että mä pääsen jollekin juttelemaan näistä mun neuleasioista, kun kauheasti ei ihmisiä niin kuin livenä pysty tapaamaan, niin saanpa ainakin puhua näistä neulejutuista. Ja jos tulee jotain kommentteja, niin se on vielä hauskempaa, koska sitten tulee sitä vastakaikua ehkä omille ajatuksille tai niille tota niin, ajatuksille, mitä just silloin nousee päähän. Mä myös tätä jaksoa varten laskin, että mitä mä oon viimeisen 12 kuukauden aikana neulonut ja vähän katselin, yritin muistella, että mitä mä oon oikeastaan neulonut. Ja tota niin, mä oon neulonut 19 paitaa tai neuletakkia, eli niin kuin isompaa ylävartalon neuletta, 9 pipoa, 6 huivia tai kauluria, koska yksi niistä on serigrafikauluri. Tämä on kyllä nyt se paita, mutta tota, huivia, siis kaulan lämmittäjää. Ja yhdet sukat ja toiset sukat, jotka nyt on mulla jalassa, kielasukat, niin niitä mä tällä hetkellä käytän. Mutta nekin mä niin kuin neuloin ohjeen viimeistelyssä, vaan meni sen verran aikaa, että ne nyt julkaistu sitten tässä maaliskuun alussa, mutta käytännössä mä oon neulonut ne ton 12 kuukauden aikana. Ja itse asiassa tämä lista ei pidä sinänsä paikkaansa, että mitä mä oon neulonut 12 kuukauden aikana, vaan tässä on ne ohjeet, jotka mä oon julkaissut tämän podcastin pitämisen aikana. Eli silloin mun ei pitäisi oikeastaan laskea näitä mun jalassa olevia sukkia tähän, koska ne ei kuulu tähän synttärikavalkaadiin. Ja se, miksi mä halusin myös laskea nämä mun neuleet, johtuu oikeastaan siitä, että nyt mulla on tässä pieniä tämmöisiä aikataulullisia haasteita tämän kirjaprojektin kanssa. Eli jos et ole vielä kuullut, niin teen lainemakasinen tai kirja, jonka lainemakasinen julkaisee. Ja tota niin, mä oon vähän nyt ton ylläksen loman aikana, niin kun olin kauhuissa, että voi ei, että tästä ei tule mitään, että mä en kerkeä neuloa tätä määrää, mitä siinä sopimuksessa lukee siihen mennessä, kun se
kun mun pitää ne toimittaa, ja mulla on puoli vuotta aikaa toimittaa se kirjan materiaali. Ja sitten mä tiedän, että ne mallitkin on semmoisia, että ne vaatii sillä tavalla tietyllä tavalla niin kuin ohjeenkirjoitusaikaa, eli ne ei aivan itsestään synny. Ja mulla on niin kuin pieniä semmoisia, mä vois sanoa, että paniikkiajatuksia, mutta semmoisia, miten mä sanoisin, semmoisia huolestuneita, no ei voi sanoa, että vielä huolestunuttakaan on, mutta semmoista vähän niin kuin mietityttää, että mitähän tässä tulee. Koska sitten taas tämä toinen työ, mikä mulla tässä sivussa on, mitä mä en ole kauheasti nyt joutunut tekemään, koska mä oon keskittynyt niin tähän kirjaan, niin siihen liittyviä nyt pieniä paineita myös on tässä sivussa koettavissa, että pikkasen on semmoinen, että mitähän tässä tulee. Mutta nyt kun mä summaan ikään kuin nämä mun viime vuonna aikaan saamani tekeleet, niin onhan tässä tosi paljon niin kuin 12 kuukauden aikana syntynyt, ja silloin mulla oli päivätyö vielä, niin nyt täytyy sanoa, että ehkä mä kuitenkin pystyn tähän saamaan aikaan sen, mitä mä oon siitä kirjaprojektia varten luvannut. Ja itse asiassa tänään oli juhla-aamu. Mä sain tänään ensimmäisen neuleen valmiiksi, joka tulee mun kirjaan. Ja mä oon tosi tyytyväinen, minkälainen siitä tuli. Se on tuolla päin. Täytyy vähän kurkistella sitä, mutta mä en voi sitä vielä valitettavasti teille näyttää. Testineulonnat siitä alkaa nyt sitten, tai siis testineulonnat ylipäänsä alkaa kirjaa varten. Mun täytyy vielä vähän pikkasen viimeistellä sitä ohjetta. Mä oon sitä kyllä tänään jo viimeistellyt, mutta se, että mä saisin testineulonta valmiiksi kaikki, niin se vie vielä pikkuhetken. Mutta onneksi siitä tuli semmoinen, kun mä halusin siitä tosta. Mä en joutunut purkamaan neuletyötä, mutta niin kuin mä täällä aikaisemmissa jaksoissa kerroin, niin mä mallitilkkua mä väkersin kyllä ja jouduin niin kuin muuttamaan sitä suunnitelmaa, mitä mä olen aluksi tehnyt, niin sitä mä jouduin tekemään niin kuin useamman otoksen niin sanotusti tai otteen. Joo, no tähän mä oon kerännyt nyt ihan muista syistä, en varsinaisesti tätä jaksoa varten, vaan yhtä toista asiaa varten. Mulla on yksi semmoinen yhteistyökuvio, jota varten mä oon kerännyt tähän nämä neuleet, eli Fruity Knitting Podcast haluaa tehdä heidän siihen Knitters of the World podcastin osuuteen. Heillä on ihana ohjelma, aivan mielettömästi näkee vaivaa sen tekemiseen. Ja nyt Andrulla on ollut terveyshuolia. He kaikesta huolimatta silti ikään kuin kysy mua siihen Knitters of the World-osuuteen. Ja mä ajattelin, että osallistun, kun kerran kysytään. Ja nämä odottaa siinä sitä, että mä saan sen videon heille tehtyä siihen. Ja se on niin kuin siinä rekvisiittana. Mutta pari sanaa nyt tästä villapesuhaasteesta, joka on nyt käynnissä. Eli villapesuohjelman naiset, Pirjo ja Katri. Heillä on haaste, eli joka kuukausi tulee joku uusi haastekohta. Ja nyt mun ja rouva Silmusolmun yhteistyönä on syntynyt tämä maaliskuun haaste, eli villapesuhaaste maaliskuu hashtagillä ja villapesuohjelma. Voi osallistua ja sitten haasteen sitten jälkeen tosiaan heillä on upeita palkintoja, mitä arvotaan, eli multa tulee ohjepalkintoja ja sitten rouva Silmusolmulta tulee lankapalkintoja sitten haastetta varten. Ja maaliskuun haasteena on tämä huivi,
joka on orkidea shawl nimeltään, ja tämä on iso huivi, kahden vyyhdin huivi, ja katsokaa minkä värinen tämä on. Tämä on aivan mielettömän värinen. Tämä on niin kuin... taisin vilauttaa jo viime jaksossa tätä, mutta iso kuin mikä. Ja nyt mulla on toi mikrofoni, mä en varmaan saa sitä kauhean kivasti tähän kaulalle, mutta kokeillaan. Siis, no, se on nyt jotenkin. mutta aivan mielettömän ihana väri. Mä ihastuin tähän väriin niin, että mä muutin mun suunnitelmaa ja mä halusin tehdä vaan tämmösen posotteluhuivin, mikä jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Ja siinä on tommonen yksinkertainen pitsimalli, joka on hyvin helppo neuloa. Siihen ei kauheasti aloittelijakin siihen pysty. Ja sitten muuten tämä on aina oikein neuletta. Eli tätä voi oikeastaan pitää niin kuin kumminkin päin, koska se pitsi on aika ok näköinen tältä toiseltakin puolelta. Eli vähän niin kuin mä tykkään itse ainakin semmoisista huiveista, joissa ei oikein erota sitä nurjaa ja oikeaa puolta, vaan että ne voi niin kuin laittaa kummin päin vaan kaulan ympäri, niin ei tarvi niin kuin murehtia siitä, että onko se oikeinpäin. Ja varsinkin sen mä oon huomannut, että joskus kun antaa huiveja lahjaksi semmoisille ihmisille, jotka ei niin kuin tunne neulomista, niin ne saattaa niin kuin pukea sen huivin väärinpäin, ikään kuin väärinpäin, niin kuin neulojen silmään väärinpäin, se nurjapuoli niin kuin eteenpäin. Ja ei siinä mitään, kaikkihan saa pukea sen sillä tavalla, kun se omaa silmää miellyttää, mutta sitten mä itse tykkään ainakin antaa, jos mä lahjoitan huive tai jonkun neuleen pois, niin mä tykkään varsinkin huiveissa, että se on niinku sen mallinen, että se lahjoitettu huivi, että se, joka sitä pitää, niin se voi laittaa sen miten päin vaan kaulalle, ettei se varsinaisesti näy se huivi väärä tai oikea puoli siellä hirveästi. Niin, sen lisäksi mä ajattelin, että mä nyt näytän teille myös sen, että mikä on mun ihan all time favorite. Eli nyt anteeksi meni fingliksiksi. Eli siis niin kun, mikä on mielestäni paras mallini viime vuodelta? Ei all time favorite, vaan viime vuoden paras malli. Ja mun mielestä... Siis mun oma suosikki on tämä In Between Dreams cardigan. Mä nyt täytyy sanoa, että mä oon pitänyt tätä vasta harmillisen vähän, mutta täytyy sanoa, että nyt kun tulee kevät, niin varmasti tuun pitämään vielä enemmän, koska kevät. Mä oon nyt talven aikana pitänyt paksumpi, tätä on sportvahvuisesta langasta neulottu, niin sen takia sitä ei oikeastaan vielä tule pidettyä, että varsinkin kun on ollut kylmä talvi ja me asutaan puutalossa, niin mä oon tarvinnut paljon paksuja vaatteita, niin mä oon pitänyt niitä mun paksumpia neuleita nytte, mutta kun kesä lähestyy, kevät tulee ja kesä lähestyy, niin aivan varmasti pidän tätä vielä enemmän sitten. Ja mä oon vähän semmonen vilukissa, että varsinkin Suomen kevät mun mielestä, tai Suomen kesä, niin Suomen kesässäkin tarvitsee villaa. Että mä oon joskus ollut, siis mä muistan jollakin rockifestareilla, niin pipo päässä ja lapaset kädessä. Ja mä tykkään, että on lämmin kesälläkin. Ja jos ei sää suosi lämpimyyttä, niin sitten pitää olla sisäinen lämpö kunnossa. Eli villavaatteet kunnolla päällä. Siksi villaa pitää olla kesälläkin. Multa ei varsinaisesti, tai itse asiassa tuleepas, multa tulee yksi semmonen kesäneule. Ja se on nyt semmonen, mitä mun yksi jahas tuo tietsikko tuossa pimputtaa. Mulla on yksi semmonen kesäneule tulossa. Ja mun yksi ystävä neuloo siihen nyt mallikappaletta. Ja se tulee itse asiassa tästä samasta langasta, Rouva Silmusolmun langasta,
merinosukkislangasta. Ja sitten mä ajattelin, että mä pistän pienen semmoisen kesäneulealen tonne myyntiin, tai kevätneuleet, eli valitsen noista mun aikaisemmin julkaistuista ohjeista. Sinne tulee ainakin se koivukaardikan, Southampton Soft, huiviohjeet todennäköisesti menee aleen, niin tossa sitten kevään aikana ihan sen takia, että koska mä en nyt kirjaprojektin takia kauheasti pysty julkaisemaan uusia ohjeita, niin haluan sitten kuitenkin ilahduttaa kaikkia neulojia niillä vanhojen ohjeiden semmoisella promootiolla. Ja ehkä vielä sanon, että mä oon ainakin nyt tuohon koivukardikaniin sarjoittanut vähän isommat koot vielä. Ja sarjoitan siihen Olive Tree-neuleeseen, todennäköisesti myös siihen Southampton Softiin, eli mulla on muutamia niitä vanhoja neuleita, niihin on tulossa niinku lisää kokoja. Niin, ne tulee sitten siihen kesäalemyyntiin myös. Joo, sitten todennäköisesti tulee yksi semmoinen kesäpaita vielä myöhemmin keväällä, mutta se riippuu siitä, miten tämän mun mallineuloja nyt saa neulottua. Terveisiä, jos katsot tätä. Mutta siihen palataan myöhemmin. Siihen mä ajattelin käyttää itse asiassa, mihinkähän mä laitoin sen lanka. No niin, lanka on hukassa, mä en näytä sitä teille nyt vielä. Mutta mennään sitten yksivuotisjuhla-arvontaan. Mä tossa justiin villapesu ohjelman naisille siinä, kun he nauhoitti haastattelun, niin kerroin, että mä oon fiksu langanostaja ja mä en oikeastaan tällä hetkellä osta kauheasti ylimääräistä lankaa. Et mulla on oikeastaan, mun lankavarasto mahtuu tähän, mikä on tässä. Siinä on kolme laatikollista lankaa ja onhan kyllähän siitäkin monta villapaitaa saa, että kyllä mulla sillä tavalla vähän on niin kuin ylimääräistä lankavarastoa, mutta ei sillä tavalla aivan järjettömästi. Kuitenkin mulla on joitakin semmoisia lankoja siellä varastossa, joita mä en todennäköisesti ikinä tuu neulomaan. Ja tässä on yhdet niistä. Ja nämä mä oon ostanut joskus vuosia sitten Villavyyhti-nimisestä kaupasta Helsingistä. Nämä on tämmöiset, näissä ei ole siis vyötettä. Ja nyt täytyy sanoa, että mä en aivan tarkkaan muista, mitä lankoja nämä oli. Mutta mä muistelen. Ja siis tuntu kertoo, että nämä on silkkiä, mutta mä en ole aivan sata varma, että onko nämä 100% silkkiä. Mä luulen, että nämä on, koska niin mä muistelen. Ja aivan mielettömän pehmeät langat. Ja tämä paksuus on, tämä on aika paksua tämä lankana, on noin DK-vahvosia näin silmämääräisesti katsottuna. Toinen on tommonen tummemman sininen, melkein niin kuin musta. Itse asiassa mun silmään se kyllä on musta. Ja toinen on sitten tommonen, niin kuin, miten mä nyt sanoisin, se ei ole sähkön sininen, vaan se on tommonen veden tumman sininen. Ja mä en oikeastaan voi käyttää näitä ihan siitä syystä, että mulla ei labeleitä näiltä lankoihin. Mä en voi niin kuin kertoa, mitä lankaa nämä on. Ja mä en nyt tällä hetkellä keksi näille parempaakaan käyttöä, niin jos joku haluaa nämä langat, niin kommentoi tähän alle, että mitä tekisit näistä langoista. Mä voin yhtä ohjetta ehdottaa, ja se on mun Summa Stripe Shawl. Mä luulen, että nämä niin kuin metrimäärältään ja paksuudeltaan nämä langat aika selkeästi näyttää sopivan siihen malliin, mutta aivan sata varma mä en nyt voi olla, että ne siihen niin kuin sopisi tai riittäisi, mutta mä luulen, että ne riittää. Et jos et keksi,
niin voit kommentoida, että teet sen summa Stripe-saalin. Ohje löytyy myös suomeksi Ravelrystä. Tai sitten voit keksiä näille muuta käyttöä. Tosiaan pehmeitä lankoja, että mitään lapaslankaa nämä ei ole, pipoon ehkä menisi, mutta en ole ihan varma, että tämä joustavuus ei ehkä ihan ole semmoinen pipolanka, mutta sillä lailla huivilangoiksi aika täydelliset langat kyllä. Eli jos haluat osallistua arvontaan, niin kommentoi alle, mitä tekisit näistä langoista ja oot mukana arvonnassa. Mä arvon sen palkinnon, mun täytyy sanoa, että nyt mä en voi luvata tarkalleen, koska mä arvon sen palkinnon, mutta noin 2 viikon kuluttua, sanotaan näin. Eli mä oon vähän suunnitellut, että mä tekisin mun seuraava YouTube-jakso olisi kertaisi oikeastaan niitä kysymyksiä ja vastauksia siihen mun suunnittelujaksoon, mutta suomenkieliseen jaksoon ei kauheasti tullut kysymyksiä, mutta jos haluat jotain kysyä, niin kysy. Mutta englanninkielisessä jaksossa oli muutama kysymys, niin mä vastailen niihin. Ja sitten ehkä sitä seuraavassa jaksossa sitten arpoisin noi langat, niin noin parin viikon päästä, tai sitten sen jälkeen vasta, niin arvonnan voittaja sitten selkeä. Kommentoi alle, niin oot mukana arvonnassa. No niin, tässä oli tää 1-vuotisjuhlajakso, jee, champagnet esiin. Mulla ei ole täällä nyt samppania kilistettävänä, mutta eikä kuohuvieniäkään, mutta ehkä se tästä. mukavaa viikon alkua teille ja kiva kun katsoit ja tervetuloa podcastin pariin uudestaankin. Osallistu villapesuhaasteeseen. Moi!